Tuossa ajateltiin vähän lähteä lumikenkäleen, mutta mä ensin näytän. Vähän mä korjasin tätä lumilinkoa tässä ja laitan vähän saumoja. Tuohon vedin tuohon tukivarteen uuden sauman tuohon noin ja vetovarren alle tänne uuden sauman. Kummallakin puolelle sama homma. Ne oli niin pahasti revennyt, niin mä vedin näitä ketjutaljalla alaspäin ja vedin kiinni. Siellä on ensimmäinen innokas jo menossa metsään. Johonkin mä hukkasin sen. Tuolla näkyy punaista, kun mennään perään. Kengillä on ihan mukava taapertaa pitkin mehtää. Ja sitten näillä pääsee yllättävän jyrkkiäkin mäkkiä ylös. Tuollaiset korkopalat kantapään alle. Toi mäke ei tunnu niin pahalta. Nyt mä kävelen kuin korkokengillä, kun mulla on noin. Korot on kiinni paikallaan tuolla. Ja me otetaan ne pois. On menty ihan kelkalla, tehty polku. Kaikkea sitä täällä mehtässä löytää. Tuossa on tollanen snadi joulukuusi koristeltu. Jos ei maantietä kuuluisi tuolta, niin voisi luulla, että on jossain täysin erämaassa. Täällä tarpoissa tulee kyllä hiki ja sitten vielä jalat saa liikuntaa. Mukava asua tollain vähän niinku asutuksessa, tai siis niinku vähän mukamas keskellä kaikkea, mutta keskellä ei mitään samaa aikaa. Kädessä. Melkein olisi pitänyt sittenkin se lämmin kaakao ja minttu laittaa mukaan. Hyvin hiljasta. Paitsi no joo, maantie kuuluu tuolta kaukaisuudesta. Nyt ollaan Nyppylän huipulla ja
Mä en tiedä, miksi mulla on horisontti ihan pielessä tässä mun vakaajassa. Mutta tää tosiaan näkee aika kauas. Tänne kun mennään lähemmäs reunaa, niin tästä voidaan. Mihin asti digitaaliset ominaisuudet riittää? Eiköhän se ole aika raja siinä. Täällä on tällainen piilopaikka täällä kalliokielekkeen alla. Tässä voisi käytännössä vaikka yöpyä. Tää on sen verran iso kolo. Tässä on yleensä kesäisin nuotion jäänteet. Kun jengi käy tässä leiriytymässä. Kohti auringonlaskua, James. Aurinko laskee kohta ja tästä on enää muutama 100 metriä, niin ollaan kotipihassa ja sitten laitetaan sauna päälle ja katsotaan mitä me ropataan ensi kerralla. Se on moro.